Näpäytyy keskiviikkoehto tänään. Kipakka taistelu ja lopulta kuitenkin 3 pistettä lähtee Oulun Kärppien matkaan, kun 3. erän jälkeen summeri soi ja lukemat 3-5. Jami Virtanen yhtenä maalintekijänä Oulun Kärpillä siirretty rangaistus ja siitä 6-5 vastaan ja lukemat 3-3. Jami Laiho-Lohtu toki onnittelut maalista, mutta kommentit ottelusta. No ihan hyvää tekemistä meiltä, mutta liikaa tuota omasta lavasta tulee virheitä tuommoisia joukkoja vastaan, että he rokottaa niistä aika tehokkaasti, niin niistä täytyy olla tarkempi. Tämänpäiväisessä ottelussa Purina sen kahdenkin maalin jälkeinen vaihto äijä boksiin ja Kärpät heti rankaisee siitä. Kyllä, se kuvaa, että täytyy olla tosi tarkkana näissä peleissä noiden juttujen kanssa, että heillä on hyvä erikoistilanne pelaaminen, niin niistä täytyy olla tarkkaan ja pysyä myös pois boksista. Että se vaatii vähän kypsyyttä vielä. Joka tapauksessa 3 maalia tänään, niin Jami Virtanen, mitä hyvä ottelussa? No 3 maalia on ihan hyvä määrä, mutta sit päästiin mun mielestä ihan hyvin kyllä paineella niin kuin, joissain kohtia. Et olisi vaan pitänyt sitä kiekkoa hallita enemmän, että se on kuitenkin se, millä näitä pelejä voitetaan. 3. ottelun viikko starttasi tänään perjantaina piivahdus Lahdessa Pelikansin vieraana. Viikko päättyy lauantaina täällä kotona sitten TPS vastaan. Toki tämä ehto on vielä nuori korjattavaa varmasti perjantaihin, kun lähdetään Pelikansin kuntoa tsekkaamaan. Joo, totta kai korjattavaa löytyy, mutta täytyy luottaa siihen omaan tekemiseen, mikä meillä on ollut ihan hyvää tässä. Niistä hyvistä jutuista pidetään kiinni ja meillä on ihan hyvä nippu tuossa, niin pidetään niistä hyvistä jutuista kiinni ja sieltä tulee Pelikanssille nuori joukkue ja menee varmasti kovaa, niin täytyy olla valmis perjantaina. Kiitoksia. Kiitos.